Suomen kupissa pelattiin lauantaina 9 ottelua FC Inter Nuijii Esport Arenalla Honka Akatemian lukemin 7-0. Lassi Viholainen vei turkulaiset johtoon jo 3:nnella minuutilla ja Abdoulie Mansally kasvatti johdon ennen taukovihellystä 2 osumaan. Toista jaksoa ehti kulua 3 minuuttia, kun Timo Furuholm laittoi ottelun pakettiin 3-0 maalillaan. Seuraavana vuorossa oli 19-vuotiaan Albion Adamin näytös. Adami iski vajaassa 10 minuutissa peräti 4 osumaa. Inter varmisti voitolla E-lohkon voiton. Vuoden ensimmäinen metroderby, eli Hongan ja Helsingin jalkapalloklubin välinen kamppailu päättyi Telia 5G-areenalla Hongan 2-1 voittoon. Hongan Masa Römer iski espoolaiset johtoon 33. minuutilla, mutta Mosöhtagö Hyöghoubin maali 63. minuutilla toi klubin tasoihin. Javier Hervas ampui lisäajan ensimmäisellä minuutilla pilkulta Hongalle ottelun ja D-lohkon voiton. Suomen Cup lauantaina 10. maaliskuuta Kupsrops 2-0, 1-0, Petteri Pennanen 1-0, 15, Ilmari Niskanen 2-0, 65, PS Kemiakoulu 1-2, 1-0, Kevin Tano 1-0, 40, Jesus Alberto Alvarado Morin 1-1, 70, Toni Tahvanainen 1-2, 81, Grifok FC Vikingit 2-1, 1-0, Daniel Langhoff 1-0, 29, Björn Late 1-1, 59, Daniel Langhoff 2-1, 73, JJK FC Haka 1-2, 1-0, Honar Abdi 1-0, 35, Gerald Ben 1-1, 77, Salomo Ojala 1-2, 90, FC KTP Pepo 6-1, 2-1, Akegden 0-1, 6, Sean Carlo Generoso da Silva 1-1, 11. Sean Carlo Generoso da Silva 2-1, 26, Christopher James 3-1, 50, Jeanko Christophe Kobronne 4-1, 57, Aleksi Pahkasalo 5-1, 78, Aleksi Tarvonen 6-1, 87, TPSF 0-0, Honka Akatemia FC Inter 0-7, 0-2, Lassi Viholainen 0-1, 3, Abdoulie Mansally 0-2, 40, Timo Furuholm 0-3, 48, Albion Adami 0-4, 74, Albion Adami 0-5, 79, Albion Adami 0-6, 82, Albion Adami 0-7, 83, Honka HJK 2-1, 1-0, Masa Römer 1-0, 33, Mosöhtagö Hyöghoubi 1-1, 63, Javier Hervas 2-1, 91, AC Kajaani Mussa 2-0, 2-0, Michael Ibiomi 1-0, 5, Michael Ibiomi 2-0, 36. Seuraa meitä myös somessa, Instagramissa, Facebookissa, Twitterissä ja lisää Snapchatissa Suomi Futi.